Että meidän aivothan on niin kuin sellaisesti tärkeä tehtävä on tietysti ohjata kehon toimintoa ja säädellä elimistöä, mutta niiden toinen tärkeä tehtävä on niin kuin toimia tällaisena tulevaisuuden ennustamiskoneena, että aivothan ei ole mikään muistia tallentava laite, vaikka ne muistoja tallentaankin, ne käyttää niitä muistoja niin kuin tulevaisuuden ennustamiseen. Ja kaikista pahinta, mitä ihmiselle voi sattua, on se, että ihminen ei tiedä, mitä tulevaisuus pitää tullessa. Että vaikka jos katsotaan ahdistuksia ja pelkoon liittyviä tunteita, mitä ihmisillä on, niin kaikissa semmoinen yleisin tekijä peloille ja ahdistukselle on se, että on tämmöinen epävarmuus. Että ei tiedetä sitä, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Että oli sitten kyse niin kuin ihan konkreettisesti vaikkapa siitä, että mikä meidän diagnoosi, jos me mennään lääkärille, ollaanko me pahasti sairaita vai ei, tai lähtisikö toi nainen mun kanssa nyt treffeille vai ei, tai mitähän meidän lapsista tulee, kun ne kasvaa isoiksi, niin kaikki tämmöinen epävarmuus ihmistä niin kuin ahdistaa. Johtuu siitä, että aivot haluaa ratkaista koko ajan, että nehän haluaisi, että kaikki olisi täsmälleen etukäteen tiedossa.